Hei hei, ihanat ystävät, mitä kuuluu? Ihana talvi, aivan ihana talvi, oikea talvi meillä täällä Suomessa. Pääsee hiihtämään ja luistelemaan ja ulkoilemaan ja nauttimaan. Minä nautin tosi paljon ja ihana olla töissä lasten kanssa, kun lapset nauttii, saa laskea niiden kanssa mäkeä ja käydä hiihtämässä ja luistelemassa. Ja tosi kivaa, tosi kivaa. Mut nyt, mitä mä halusin teidän kanssa jakaa tai teille jakaa. Vegaanimessut, vegemessut oli tänään tai tänä viikonloppuna ja olin siellä ihan asiakkaana. Olisi kiva kyllä olla siellä joskus töissäkin silleen, että voisi olla esittelemässä jotain tuotteita tai edustamassa jotain hyvää firmaa, joka olisi linjassa mun omien periaatteiden kanssa, mutta nyt viime vuonna mulla oli semmoinen olo, että itse täällä olisi kiva olla töissä, että voisi olla niin kuin esittelemässä jotain, mutta tänä vuonna mulla ei tullut sellaista oloa, että tänä vuonna mulla oli semmoinen olo, kiva olla niin kuin vaan tutustumassa ja saamassa inspiraatioa niistä asioista ja paljon kaikkea ilmasta ihanaa sai. Ihan hulluna oli siis, niin ihania maistiaisia ja 10 € maksoi vaan sisään, siis 10 € maksoi vaan sisään sinne. Ja todellakin sai yli 10 arvosta ilmaiseksi kaikkea tavaraa. Mä näytän, mitä kaikkea me saatiin. Ja sitten toisaalta sieltä sai halvalla myöskin ostaa niin kuin messuhinnoilla semmosia tuotteita, mitä mä tykkään käyttää ihan arjessa. Niin tosi hyvä juttu. Ja vaikka et sais vegaani, niin, ja ilman muuta, jos et saa vegaani, niin kannattaa mennä tutustumaan, koska sieltä saat maistaa niin ihania kaikkia asioita. Siis jäätelöitä, tosi paljon oli tullut uusia jäätelöitä, härkäpapujätskiä ja vaikka mitä ihania jäätelöitä ja erilaisia tofujuttuja, tempehjuttuja, seitanjuttuja, ihania kastikkeita. Mulle jäi monta juttua maistamatta sieltä, koska mä olin niin ähkyjä, että mä en jaksanut millään enää maistaa. Siellä olisi ollut vielä vegenugetteja ja olisiko siellä ollut sit myös pizzaa ja vaikka mitä. Sitten sieltä sai kahvia, ihanaa semmoista oikeata barista kahvia ilmaiseksi ja sipsejä, ihania juustonaksuja, vegaanisia juustonaksusipsejä ja muitakin kaikki ihania sipsejä ja mitä vielä. Niin ihanaa, siis tosi makuelämys on vegaanimessut ja ihana nähdä intohimoisia ihmisiä, jotka tekee sitä työtä ja niitä kokkeja, kun ne tekee, ne on niin innoissaan siitä. Ja sit mä olin onnellinen siitä, että siellä oli paljon tämmösiä mehujuttuja, koska mä oon nyt viime aikoina ollut tosi innostunut mehuista, jos sä seuraat mua Instagramissa, sä tiedät. Mä teen joka aamu itselleni mehun, sellerimehua ja muitakin vihannesmehuja, joita mä rakastan juoda ja mä rakastan mun ihanaa mehustinta. Se on aivan ihana, mä oon niin innoissani siitä. Ja mä olin tosi iloinen, että oli paljon tämmösiä smoothieita ja mehuja. Tietenkin ne oli valmiiksi pakattuja mehuja, mutta kuitenkin, että on tämmösiä tulee ja niin kuin R-kioskille on tämmösiä mehuja myynnissä ja smoothieita ja niin kuin niitä tulee koko ajan. Mä oon niin iloinen ja onnellinen siitä, että on vaihtoehtoja ja on terveellisempiä vaihtoehtoja. Sitten siellä oli myöskin tämmösiä Wilfan edustajia, jotka myi siellä blendereitä ja mehustimia ja sitten niiltä sai maistaa ihanaa porkkanamehua ja ihanaa verigreippi-inkiväärimehua ja smoothieita ja oli tosi hauska jutella niiden ihmisten kanssa ja juoda niitä juttuja siellä ja inspiroitua. Niistä oli vegaanijuustoja. Niitä oli vaikka kuinka siellä Violifeen. Sitten oli tämä, mikähän se on se suomalainen firma, joka tekee, en nyt muista mikä se on, mutta joka tapauksessa oli maistiaisia tosi paljon juustoista. Mä itse kauheasti syö tommosia vegaanisia juustoja, niin ne ei silleen jää mieleen. Ne oli hyviä joo. Kaikki oli oikeastaan tosi hyviä, mitä siellä oli. Ja sitten oli semmoinen ihana uutuus, tämmöinen vähän niin kuin valmis ruoka, mihin lisätään vaan vesi. Siinä on riisiä ja mausteita ja jotain vihanneksia. Se oli hauska, niin kuin vegaaninen tämmöinen pikaruoka, hätävararuoka. Et paljon on tullut uusia vegaanisia tuotteita ja paljon tulee koko ajan lisää ja uusia makuja ja markkinat laajenee. Ja niin helppo olla nykyään vegaani ja se on niin siistiä. Mutta se, koska mä en välttämättä oo semmonen enää, tai oikeastaan missään vaiheessa tätä mun vegaanista vaihetta, tai tää nyt on loppuelämän vaihe mulle, niin että mä käyttäisin jonkin verran joo, enkä mä kieltäydy,
tämmöisistä lihan korvikkeista tai juuston korvikkeista. Ne ei ole mulla vaan semmoisissa päivittäisessä käytössä, niin sinänsä vegaanimessut ei ole ehkä mulle sellaista suurinta antia anna. Toki musta on ihana maistaa niitä ruokia ja ihana jakaa niitä mun ihmisten kanssa, kenen kanssa mä olin, mun siskon ja siskon tytön kanssa, jotka on molemmat kasvissyöjät, ja siskon tyttö on myöskin vegaani. Niin ihana jakaa sitä kokemusta sen kanssa, sisarten kanssa ja fiilistellä sitä ruokaa ja kaikkea sitä hyvää fiilistä, mikä siellä on ja semmoista ihanaa kaikkea. Ja se oli myöskin kiva, siellä oli ihania kenkiä, vegaanisia kenkiä, mä ihastuin sellaisiin ihaniin bootseihin, missä oli kukkia yllättäen, ihastuin niihin. Mikä sieltä puuttuu mun mielestä vegaanimessuilta on kosmetiikka, vegaaninen kosmetiikka. Sitä mä olisin toivonut siellä näkeväni, sitä ei oikeastaan ollut ollenkaan. Niin kuin meikkejä tai ihonhoitotuotteita vegaanisia. Et sellaisia sieltä, semmoset sieltä puuttuu, että se on enemmän niin kuin tämmönen ruokajuttu. Koska mä itse etsin tällä hetkellä hyvää vegaanista lipsiväriä. Jos satut tietämään, saa kertoa minulle. Yes, mutta nyt mä näytän kaikkia ihania asioita, mitä mä sain ja ostin sieltä. Sieltä sai hirveästi ilmaiseksi kaikkea. Tässä on mun vesipullo, sitä ei tarvii näyttää, mutta ilmaiseksi sai. Näitä jaettiin ilmaiseksi. Tää on siis kahvimaitoa, kaura. Nimenomaan kahviin tarkoitettua maitoa. Mä en siis kahvia joo, mutta mulla on paljon ystäviä, jotka juo kahvia. Mä voin niitä sit antaa. Sitten näitä sai. Tää on edelleenkin taas kahviin juustoportin. Niitä sai ilmaiseksi. Mä otin niitä kaksi. Eli jos ajattelee, niin pelkästään jo näillä. Nämä kolme tuotetta on sen kympin arvoisia. Ja näitä olisi saanut ottaa enemmänkin sieltä mukaan. Eli kannattaa mennä ihan vaan senkin takia, että sieltä saa ilmaiseksi niin paljon kaikkea. Okei. No sit mä ostin. Tuossa on mun smoothie, jota mä en ehtinyt siellä juomaan ylläripylläri, kun mä söin vaan kaikki niitä herkkuisia. Ai niin, tämänkin sai ilmaiseksi. Tämmösen kahvijuoman. Ja sit sieltä sai ilmaisen magnumin. Ah, se oli hyvää. Ostin tämmöstä Foodinin sieltä pisteeltä mä ostin muutamia juttuja. Siellä on ihania terveystuotteita, mitä mä tykkään käyttää. Eli omenaviinietikkaa, joka on suodattamatonta, näkee tästä väristäkin, että ei ole kirkasta. Tässä on se äiti niin sanotusti mukana. Eli se on sillä tavalla puhdistamatonta, terveellistä. Mä tykkään sellaista käyttää. Se oli siinä. Sitten täältä löytyy lisää. Foodinin pisteeltä ostin myös viherjauhetta, joka maksoi, en tiedä paljon tämän oikea hinta, mutta 15 euroa oli messuhinta. Tykkään käyttää mun raskasmetalli detox smoothiessa viherjauhetta. Sitten ostin myöskin cashew-tahnaa. Ajattelin, että tää voisi olla ihan kätevä, kun tekee erilaisia kastikkeita, niin tää on niinku valmiiksi hienoa, niin sitä kun sekoittaa vaan johonkin nesteeseen tai etikkaan tai johonkin, niin siitä saa semmoisen niin kuin salaatin kastikkeen tai minkä tahansa. Ei tarvii aina välttämättä blendata. Ne mä ostin sieltä. Mitäs muuta? Täällä oli jotain hauskoa. Kaura lisää. Tää taitaa olla kans joo. Kauraa juoma maito kahviin. Sitten mä ostin tällaisen ihanan pinssin, jossa lukee Eat fruits, not friends. Eat fruits, not friends. En tiedä vielä mihin mä laitan tän, mutta tää oli musta tosi hauska. Ihan mun juttu. Ja sit siinä oli tietenkin vielä semmonen ihanan komea mies myymässä näitä, niin kyllähän mun oli ostettava se. Sitten sai tämmösen kassi, missä oli tällainen hauska kynä. Kyniä ei ole koskaan liikaa. Mut nyt yksi juttu, mikä mut puuttuu täältä. Ei. Täällä. Tää oli kans ihana ostos. Tämmösiä bambupillejä, mitä voi käyttää useampaan kertaan. Ja tässä lukee Do no harm. Do no harm. Ja fuck plastic. Ostin näitä kaksi. Ne oli mun mielestä niin söpöjä, jotenkin teki mieli ostaa ja ne oli edullisia myöskin.
Ja oikeastaan mun ostokset oli aika pieniä, mitä mä tein siellä. Ihan sen takia, koska mä en halua ostaa mitään vegaanijuustoja tai jotain seitaneita, koska mä en välttämättä halua syödä niitä. Mä voin maistaa niitä siellä semmosia pieniä määriä, mutta ne on semmosia ruokia, mitä mä haluan syödä joka päivä. Koska mä haluan, että mulla on hyvä fiilis, mä tiedän, että niistä ei tule mulle hyvä fiilis. Niissä on paljon rasvaa ja suolaa ja ne on prosessoituja ja mun vatsa tykkää semmosesta yksinkertaisesta ruuasta, joka on itse tehtyä. Sitten myös mitä sieltä sai, mitä mä lahjotin jo, saatiin vanukkaita, semmosia, olikohan se nyt, en enää muista, Ehrmannilla on rahkaa, mitä ihmiset syö ihan hirveästi, varsinkin tammikuussa, kun alkaa kuntoilukausi taas, niin ihmiset alkaa syömään rahkaa, niin syö Ehrmannin rahkaa, niin Ehrmann on tehnyt vegaanisia vanukkaita, niitä sai 2 maistiaista, tämmöistä purkkia, siis ihan oikein kokoisia purkkeja sai. Ne mä lahjoitin mun siskolle. Sitten sai myöskin, muistaakseni tältä merkiltä semmoista vispautuvaa kermaa, jota me saatiin myöskin maistaa. Se meni tosi semmoiseksi kovaksi. Ja mä tiesin, että sitä mä en tule kyllä käyttää. Niin sen mä myöskin lahjoitin pois. Sen sai siis myös ilmaiseksi. Tähän muuta me saatiin. No kahvit saatiin ihanat ilmaiseksi siellä. Ja muutenkin kaikki ne maistiaiset sieltä sai niinku ihan maahan täydeltä syödä. Todella, todella ihanat messut. Ja sit mä tapasin siellä vielä mun ihanan ystävän. Tai törmäsin tuttuun, siellä oli kiva nähdä. Ja tosi kiva tapahtuma. Ja paljon ihmisiä ja hyvää fiilistä. Ja voin suositella. Kannattaa mennä ehdottomasti, jos et ole käynyt ensi vuonna vegaanimessuille. Jos on yhtään kiinnostusta tämmöiseen ekologisempaan ja ympäristöystävällisempään, terveellisempään, eläinystävällisempään ruokavalioon. Vegaanimessut, sieltä saa ihanasti paljon kaikkia ideoita ja ihana nähdä intohimoisia ihmisiä, intohimoisia tyyppejä, jotka tekee niiden sitä juttua. Ja yksi, mikä oli tosi ihana kohtaaminen, tämmönen kombutsa, intohimoinen kombutsan tekijä. Varmaan siinä oli useampi ihminen, mutta satuin sitten juttelemaan tämmöisen nuoren miehen kanssa, joka sanoi, että heidän missio on se, että he sais nuoret juomaan kombutsaa niiden limujen ja energiajuomien sijasta, mikä oli musta niinku jee, mahtava missio, upea missio. Ja se oli vielä ihan sairaan hyvää se niiden kombutsa ja se oli suomalaista. En mä nyt tietenkään enää muista, mikä se merkki oli. Löytäisinkö mä sen täältä? Tuli niin paljon lippuja ja lappuja mukaan, että en muista enää. No en ottanut niiltä mitään. Mun mielestä mä otin kyllä niitten ton kortin kanssa. Koska se oli inspiroiva. Mutta ei mulla nyt kyllä sitä näy. Tällä kupongilla euro mehuista. No, oli oikein kiva päivä. Hei, ihana kun katsoit mun videoa ja laita kommentteja tuohon alas, jos sä oot käynyt vegaanimessuilla, mitä sulki jäi siellä käteen, saitko inspiraatiota sun ruokavalioon tai ruoanlaittoon tai mihin tahansa. Kerro mulle, mitä mieltä sä olit vegaanimessuista, tai jos et sä oot vielä käynyt, niin miksi et sä oot mennyt? Tai jos sä oot suunnitellut menevästi, niin miksi et sä oot mennyt? Mene. Ihanaa. Nähdään seuraavalla videolla. Ihanaa talvipäivän jatkoa kaikille ja moikka.